35. Ai, täällä ollaan viimeinen testi, assessment, kaikki on tullut parannus tähän mennessä. Sami punnertaa vielä viimeistä testiä. 42 pitäisi minuutti päästä. Anna mennä vaan, mene. 45. Helposti mene. Come on. 52, 53, 54, vikatesti. 55, jaksaa, come on. 57, 58, 59, 60. Ei tehnyt edes tiukka. Ei tehnyt edes paha. Se on siinä. Miten me menee noin hapoille? Kaikki meni. Kaikki mitä pitää. 20 kiloa. Joo. Siellä päällä. Siellä meni. Ai meni minuutti. Meni. En ois uskonut. En ois mäkin. Testi tehty. Kaikista tuli parannus. Ynnätään tulokset ja höpistää lisää. Mahtavaa. Yes. Tosi hyvä.